No niin. Täällähän sitä ollaan viikonloppu vietossa ja vähän syyvän niin tässä nyt. Vähän syyvän niin kasvetta. Niin. Eihän täällä tämän kummasempia kuin viikonloppu viettää. Ensi viikolla on sitten tosiaan niin venneen päivitys vuorossa, että tämän kaupan nyt tähän loppupuolelle niin päivitellään veneet toiseen ja soutuvene jäp sitten niinku, niin sillähän ollaan jo pari kautta melkein mänty sillä soutuvennellä, niin vaihdetaan pulupetti veneessä ja alumiiniveneet tullut, että se on huoleton pitteen, vähän isompaa moottoria ja näin poispäin, niin ruppee maisema vaihtumaan ihan eri lailla, kun lähdetään kallalla. Niin, ei tarvii aina aallokkoja pelätä sitten. Pelätä ja näin nikkeesti. Otatko? Kato! Ei me, kato! Eikö ota? Otapa tuossa tuo naksu. Tuosta otat oman lusika. Tämmönen kaveri teillä syöpi. Tämmönen kaveri teillä vaan syöpi. Kyllä. Mutta ei siinä sen kummasempia turinoita tieltä, että vähän siivoushommia teillä ja syömishommia. Nyt ei tehdä siivousvideota kuitenkaan. Ei kuitenkaan tehdä siivousvideota. Elää klikaa sillä sormilla, kato kun mennään kameralle, niin silkaa ne sormit. Sinne tuikkaista vähän ruokkoa nuomassa. Oliko se 5x5? No olihan se 5x5, kuule. Onpa hyvää makuusta ruokkoa. Joo. Kyllä. Mutta ei tässä ihmiset tämän, kun se palauttaa asiaa tuossa ensi viikolla ja Helikopteri tulee. No ota oma rusikka. Noin.